Minä olen yleensä näissä seurakunnan päivätilaisuuksissa puhunut PowerPoint-esityksen pohjalta. Ja nyt minä tein poikkeuksen siinä, että minä puhun kokemusperäisesti, mitä Jumala on tehnyt meidän elämässä ja itse läheistemme elämässä. Ja minulla ei ole mitään valmisteltua puhetta, mutta Raamatun paikkoja otan kännykkään laittanut muistiin. Ja ja otan niistä sitten joitakin kohtia. Matteus 18:19, siellä sanotaan, että vielä minä sanon teille, jos kaksi teistä maan päällä keskenään sopii mistä asiasta tahansa, että he sitä anovat, niin he saavat sen minun isältäni, joka on taivaissa. Tämä on valtava lupaus, joka on annettu meille uskoville. Ja omalta kohdaltani ja läheisteni kohdalla, kun mainitsin, olen saanut tällaisia vastauksia. Olen niitä joista joillekin kertonutkin, että teilläkin on varmaan mukana ihmisiä, ketkä ovat näitä kuulleet, mitä olen kertonut. Ja ja ensinnäkin kerron, että omasta tyttärestämme hän sairastui vaikeisiin astmaan 1993. Ja se oli niin vaikea, se oli kesäaika. Hän joutui sitten yliopistolliseen sairaalaan tutkimuksiin ja sitten sinne hoitoon, ja sen jälkeen hänet siirrettiin sitten Paimion keuhkosairaalaan, kun niitä astmakohtauksia tuli niin tiheästi, että täytyy olla jatkuvassa tiputuksessa. No, hän sitten sanoi, kun me käytiin häntä tapaamassa siellä sairaalassa, että joutuuko hän näiden tippalaitteiden kanssa olemaan koko lopun elämänsä, kun se käytävällä kun käveltiin. Ja minä yritin sitten lohdutella, että kyllä Jumala sinut siitä parantaa. Ja hän ihmetti, että miksi Jumala salli tällaisen sairauden hänen tuomaan. Ja se tuli ihan sillä tavalla yhtäkkiä. Hänellä oli allergiaa ollut lapsissa saakka, mutta ei mitään astmakohtauksia ollut tullut. Ja sitten hän soitti, kun me olimme käyneet sitten myöhemmin, että nyt minä tiedän, mitä varten minä tänne sairaalaan jouduin. Tähän huoneeseen, missä hän oli, niin siihen siirrettiin sellainen potilas, joka oli ollut jo lähes 20 vuotta, niin vaikea keuhkosairaus, että ei niitä kuin muutama maailmassa samaa tyyppiä. Ja hän pelkäsi kovasti kuolemaa, ja hän sitten tyttäreni keskusteli hänen kanssaan, luki hänen Raamattua ja yritti rohkaista, että ei kaikki pääty kuolemaan, että on olemassa sitten ylösnousemus ja ihan kaikkien elämä, kun uskoo Jeesuksiin. Ja hän sitten antoi hänelle myöskin semmoisen kasettisoittimen, mitä hän sai kuunnella, missä oli hengellisiä lauluja, ja se oli semmoinen korvakuulokkeilla. Ja sitten eräänä iltana, kun hän oli antanut tämän kasettisoittimen, hän kuunteli, niin 10 aikaa illalla hän antoi sen pois sitten ja toivotti hyvää yötä, ja se oli kyllä ihania lauluja. Ja 12 aikaa hän heräs, kun hoitajat lykkäsivät hänen sänkynsä pois ja valkoinen lakana menettiin päälle, nyt hän oli menehtynyt. Ei hänellä mitään erikoisia sairauksia ollut, mutta se oli niin vaikea sairaus, että se oli parantumaton ja
sitten se aika oli. Ja hän, mutta sitä ennen hän sai kuulla evankeliumin sanoman. Sai kuulla, että kaikki ei päädy kuolemaan. Ja hän sanoi, että nyt minä tiedän, miksi minä tänne sairaalaan joudun ja miksi tämä sairaus minun tuli. Joskus voi olla tällaisiakin kysymyksiä, joita on vaikea ratkaista, että miksi näin tapahtuu. No sitten hän oli siellä, sitten siellä Paimion sairaalassa. Joskus hän pääsi viikon lopuksi kotiin ja käymään, mutta kiireellisesti hätätapauksena yliopistojen sairaalaan teholle elvytettäväksi. Ja eräänkin kerran hän oli niin vaikeasti sairas, että häntä elvytettiin koko yön. Kaksi lääkäriä ympärillä ja hoitajat ja yritettiin. Ja me soitin ja sanoivat, että saat soittaa koska tahansa yöllä, että me yritämme parhaan. Keuhkot oli täynnä vaahtoa ja hengitys tahto tukehtua. No, sitten kuitenkin aamun mennessä saivat hengityksen toimimaan. Ja no, tätä jatkui sitten. Sitten oli jatkuva tosiaan tämä, sitten, tämä tiputus, että, jolla estettiin näiden kohtauksien syntyminen. No niin, no, tätä jatkui sitten syksy, koko syksy. Ja jouluksi hän pääsi kotiin sitten lasten luo ja perheensä luo. Ja sai sitten ilmakompressori ja monia lääkkeitä mukaan. Ja minä menin käymään sitten heidän luonaan siellä katsomaan lapsia. Ja sillä tavalla vaimo ei päässyt mukaan, kun hänellä oli jotenkin sanotaan plunssaa. Ja siinä sitten oli Tapanin päivänä, olin pois lähdössä. Sieltä, niin sanoi, että rukoillaan nyt. Siellä Raamatussa on tämä lupaus, mikä äsken luin. Että jos kaksi ihmistä sopii jotakin asioita maan päällä, niin Jumala on erikoisesti luvannut tällaisen rukouksen kuulla. No, me rukoiltiin ja sovittiin. Ja lapset leikki siinä lattialla, ne oli aika pieniä, kun 88 ja 89 syntyneitä. Ja sitten meni kotiin, niin hän soittaa kotiin sitten illalla. Arvoa isä, mitä hän puhuikin. Kun rukoiltiin, niin hän alkoi puhua kielillä. Hän osaa monia kieliä, mutta puhuu aivan outoa kieltä. Ja hän oli puhunut vanhaa aramean kieltä, kun hänen miehensä on Israelista kotoisin. Ja hän on opiskellut Haifan yliopistossa, yliopistollinen tutkinto hänellä sieltä ja hän oli lukenut näitä vanhoja kieliä ja hän oli puhunut vanhaa aramean kieltä ja hän oli sanonut kielillä näin, että kun minä vapautin kansani Israelin Egyptin orjuudesta, minä vapautan sinut nyt tästä sairaudesta. Silloin Tapanin päivänä tämä tapahtui. Sen jälkeen hän ei tarvinnut käyttää mitään ilmakompressoita eikä mitään lääkkeitä. Kaikki lääkkeet jäi käyttämättä. Ja se oli vuonna 1993. Ja sen jälkeen ei ollut minkään muista oiretta, astmaa viittaavaa ole ollut sen jälkeen. Tähän päivään mennessä. Ja sitten kaikki allergiat, mitkä oli lapsensa saakka häntä vaivannut, ne kaikki poistui. Jumala tekee täydellistä työtä. Hän on suuri ja voimallinen. Hän on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Hän kuulee rukouksia, hän vastaa. Täällä näitä tapauksia on paljon sitten. No, kerron omastakin kokemuksesta. Minä olin käymässä kerran, sitten menin Turkuun. Ja piti vaan yhtäkkiä käydä siellä, mutta sitten minua alkoi kovasti polttamaan ja vatsasta ja tuli kova kuume, se oli heinäkuu ja oli niin kova kuume, että hampaat helisi suussa.
Ja no niin, sitten minä rukoilin, Herra, paranna sinä minut nyt tästä sairaudesta. Sä oot ennenkin parantanut ja kuullut rukouksia. Mutta tuntui, että rukous ei mennyt kattoa korkeammalle. Ja minä menin illalla sitten, kun se oli yötä sitten, kun menin illalla sitten vastaanotolle päivystykseen, niin se sanoi sen päivystä, että se on varmaan sappikivikohtaus ja hän antaa pistoksen, kyllä se siitä ohi menee. Mutta ei mitään. Koko yön valtava kova kuume ja kova kipu vatsassa. Sitten seuraavana iltana, ja tätä jatkui sitten, mä olin kävelyllä sitten siellä ja kaupungilla ja taikka siinä sitten siinä puistossa. Ja rukoili Herra, vastaa nyt minulle. Vastaa, sä oot ennenkin vastannut. Miksi sinä et vastaa nyt ja paranna minua? Sinä voit tämmöisen sairauden parantaa. No ei vastausta tullut, mä menin illalla uudelleen päivystykseen ja sain lähettää sitten yliopistolliseen sairaalaan tutkimuksiin. Ja siellä todettiin, kun kuvattiin, sappirakko oli pahasti tulehtunut, se oli ihan puhkeamispisteessä. Ja heti illalla, heti alettiin sen tutkimuksen jälkeen osastolle, alettiin antibioottikuuri. Ja kun mä menin siihen huoneeseen, missä siellä kaksi nuorta miestä, se 18 vuoden paikkeissa, niin olivat siellä huoneessa. Niillä oli myöskin antibioottikuuri, eikä ne puhunut mitään. Se oli 9 aika illalla. Ne ei voinutkaan puhua, kun niillä oli kurkku niin pahasti tulehtunut, ettei ne voinut puhua. Aamulla tämä viereinen vepetillä oleva mies, poika, sanoi, että kuule, minä tunsin heti, kun sinä tulit. Mutta mistä sinä minut tunsit? Minä olin nähnyt näyssä sinut. Ja sinä puhuit minulle tuota Jumalasta. Ja no niin, me keskusteltiin sitten näistä uskon asioista, mutta myöskin sitten tietotekniikasta, koska molemmat olimme kiinnostuneita tästä tietotekniikasta. Ja koko viikko keskusteltiin hänen kanssaan ja toinen poika kuunteli, ei se ottanut osaa keskusteluun. Ja sitten loppuviikolla hän sanoi sitten, että minä haluan tulla uskoon. Rukoile minun puolestani. Minä haluan antaa elämäni Jeesukselle. Ja sitten kun hän pääsi sunnuntaina pois sairaalasta, niin hän puristi minua kädestä ja sanoi, että et sinä tullut tänne sattumalta. Enkä minä tullut tänne sattumalta. Jumala lähetti sinut tänne. Ja Jumala lähetti minut tänne. Että hän löysi yhteyden Jumalaan täällä, Jeesukseen täällä. Nämä on ihmeellisiä kokemuksia. Ja osoittaa, että Jumala kuulee rukouksia. Mutta hän halusi minut parantaa siitä sairaudesta. Ja sen jälkeen se lääkäri sanoi, että se viikko oli antibioottikuuria, että te olette nyt sitten parantunut ja CRP on hyvä ja voitte mennä kotiin. Mutta kyllähän suosittelee, että kun se semmoinen sataan tuehdus ollut, että otettaisiin koko se sappirakko pois, että se voi uudelleen tulehtua. Mä sanoin, että no jos on sitä mieltä, otettiin, ottakaa pois. Ja se oli niin pieni toimenpide, että minä en oikein tiedä sitä oikein mitään. Tuohon pari reikää tehtiin tuohon ja se vedettiin vaan sieltä se sappirakko pois. Ja eikä minkään muista kipua mulla ollut sen jälkeen. Ja se oli se vaiva hoidettu. No niin, tällä Jumala halusi lopullisesti minun vapauttaa siitä vaivasta. Se oli varmaan minua jo vaivannut, kun lääkäri sanoi, että se oli monet kerran tulehtunut, ettei vaan tiennyt siitä, että se oli niin arpeutunut se sappirakko. No minä laitoin sen vaan siihen, että laktoosiasian tiliin siitä minun vatsavaivat.
mutta se oli sitten se, jo, mutta se meni kerralla, siitäkin on aika jo yli 20 vuotta. No niin, tällaista Jumala tekee. Tässä on yksi tapaus siitä taas osoituksena. No, täältä Raamatusta, ja luen joku paikan tästä. Kaikki, mitä te rukoilette ja annatte uskokaa saaneen, niin se on teille tuleva. Ja on kirjoitettu, älkää mistä ja murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukouksella ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tietäväksi. Siis, kaikki mitä te rukoilette ja annatte, uskokaa saaneen, niin se on teille tuleva. Se edellyttää, että me uskomme, mitä me olemme myöskin rukoilleet. Ja Matteus 7:7 sanotaan, anokaa niin teille annetaan, etsikää niin te löydätte, kolkuttakaa niin teille avataan, sillä jokainen anova saa ja etsivä löytää ja kolkuttava avataan. Vai kuka teistä on se ihminen, joka antaa pojalleensa kiven, kun tämä pyytää häntä leipää, taikka kun hän pyytää kalaa, antaa hänelle käärmeen. Jos siis te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsilleni hyviä lahjoja, kuinka paljon enemmän teidän isänne, joka on taivaissa, antaa sitä, mikä on hyvää niille, mikä hyvää on niille, jotka sitä häneltä anovat. Tällaisia lupauksia on Raamatussa paljon. Ja me saamme uskoa nämä Jumalan lupaukset omalle kohdallemme. Ja Jumala täyttää lupauksen. No, oikeastaan minulla on henkilökohtainenkin kokemus siitä vielä omalta kohdalta, niin kun minä asuin se 60-luvulla Turussa ja minulla oli työpaikka siellä. Olin tämän Wärtsilä telakalla esimies tehtävissä ja hyvä palkkainen homma. Minulla oli 2 vuorossa miehiä töissä ja eräänä yönä vuonna 70 minä heräsin joskus huhtikuulla ja unessa sanottiin niin, että jos sinä haluat elää elämänsä tälle maailmalle, se otetaan sinulta pois. Että sinun pitää ottaa lopputili ja lähteä täältä pois. Ja minä lähdin niin kuin Abraham tietää, minne minä menin. No niin, minä otin lopputili sitten myöhemmin, mutta jatkan siitä, mitä sitten seurasi. Minä ajattelin, että mä rukoilin, Herra, sä tiedät, että kyllä minä haluaisin nyt lähteä hänen valtakuntansa työhön, mutta ei minä voi, ei kukaan minua ymmärrä. Kyllä minä olin telttakokouksissa ja 2 kesänä siellä ollut yhden vanhemmistoveljen kanssa ja pidettiin ympäristössä koko kesän telttakokouksia 2. Mutta minua tuli käsky, että kokonaansa lähtee Jumalan valtakunnan työhön palvelukseen. No, minä sitten ajattelin, että untahan tuonut paino oli aamulla, kun minä heräsin. Mutta ja se on sanottu, että jolle sä vastaa kieltävästi tähän, niin siinä oli unessa vielä ennen, että sä kuole 3 vuorokauden päästä. Että et saa pitää elämään itsellesi, jos sä haluat tälle maailmalle elää. No niin, minä ajattelin, että no tuo oli vain unta. Mutta heräsin 3 vuorokauden päästä aivan samaan aikaan yöllä, kello 2. Ja minulla oli sisäinen verenvuoto. Ja yliopistolliseen sairaalaan hätätapauksen oli koko maata käsittävä sairaanhoitajalakko.
Ja minua tutkittiin siellä, määrättiin maata sängyssä selällänsä hiljaa. Ja minä ajattelin, että turhaa minä tänne tulin, kun tällainen ilmoitus tuli, että jos ei Jumala minua paranna ja auta, niin minä kuolen näiden lääkärin käsiin. Minun täytyy täältä päästä pois ja minä menin vessaan. Ja siellä minä rukoilin lyhyen rukouksen. Herra, paranna minut tässä sairaudesta niin, ettei jälkeäkään jää. Ja kun tämän sanan olin sanonut, niin minä tunsin voimakkaan sähköiskun, kun tuli päästä varpasi saakka, joka paikka värähti. Minä tiesin, että nyt minä olen parantunut. Ja minua noin pari viikkoa tutkittiin, tehtiin kaikenlaisia tutkimuksia, magneettikuvauksia, verinäytteitä otettiin ja röntgenkuvauksia, kaikenlaisia tutkimuksia, selkäyden punktioita, mitä kaikkia tehtiin. Ja sitten sen jälkeen Rosentin vastaanotolle ja siellä oli minun se sitten sairauskertomukseni ja diagnoosi siinä luki. Ja suuri punainen kysymysmerkki diagnoosin perässä. Me emme tiedä, mistä se verenvuoto on aiheutunut. Ei ole arpeakaan löydetty eikä mitään jälkeäkään ole. Emme mitään saanut selville, mutta olemme nyt todenneet, että olette terve. No niin, minä päätin, että kun kesäkuu tulee, niin minä lähden kesäkuun alussa lopputilin ja lähden. Ja minä lähdin sitten tulin tänne sitten tänne Kankaan päähän, kun vaimo on kotoisin Välisjärven sivukulmilta. Ja siellä oli semmoinen vanha maalaistalo, toinen pää asumaton, ollut jo parikymmentä vuotta, mustat hirsiseinät ja lattiat painunut maan sisälle ja sillä tavalla ja kaikin puolin asumiskelvoton. Ja sitten minä olin kuntostamaan, minulla oli sen verran varaa sitten ja kun vaimolla oli kuudes osa siihen, niin nämä sitten toiset osakkaat sanoivat, että kyllä te saatte sen kunnostaa siihen huoneen, että mä te tehdään nyt sitten siihen asuntoon ja aljon kunnostamaan. Ja vaimo sanoi, että minä en ymmärrä, että sinä jätit hyvän palkkaisen työn ja tulit tänne metsään toi perheessä nälkeä näkemään. Ja mitä sinä oikein ajattelit? No, minä sanoin, että minä lähdin nyt, kun mä olin lupaukset tehnyt Jumalalle. Minä katsoin, että mitä Jumala nyt tahtoo, haluaa minulle antaa. No, minä kävin sitten paikallisessa seurakunnissa siellä. Ei kukaan minua tuntenut sillä tavalla, eikä minua päässyt oikein mukaan mihinkään toimintaan. Mutta mä tein sitä remonttia vaan siellä. Ja syksy tuli. Ja täältä Kankaan päästä tuli koulujohtaja, lähetti minulle virallisen postikortin, henkilökohtainen käynti. Minä en tiedä mikä se oli, kun minä en ollut hakenut mitään työpaikkaa. Ja mä menin ja hän sanoi, että meillä olisi nyt opettajan paikka täällä Kankaan päässä kansalaiskoulussa, opettaja, joka oli valittu siihen, niin hän meni toisiin töihin ja toisiin tehtäviin ja paikka olisi vapaana, että mä sanoin, että en minä ole semmoisia töitä tehnyt. Kyllä te siihen pystytte, kyllä se teidän koulutus riittää siihen, ettei mitään, jokaisen mitään joskus auttaa. No niin, siellä oli kuusi luokkaa minulla kansalaiskoulussa, nyt oli Kankaanpäin keskustassa ja sitten Niinisalossa siellä oli vielä kaksi luokkaa. No niin, ja isommat luokat oli 40 oppilasta, kaikki poikia. Ja hyvin minä tulin poikien kanssa toimeen, ei ollut mitään ongelmia, mutta naisopettaja, kun oli nuoria naisopettaja, kun tuli opettajahuoneen sinne, niin vähän itkua, että pojat kiusaa. Minä pärjäsin hyvin. No sen jälkeen minulla oli palkallinen loma taas elokuulla saakka. Ja vaimo sanoi, että niin, se oli vain yhden talven homma. Mitä sä nyt teet? Mä sanoin, että minä odotan, mitä Jumala johtaa. No täällä Kankaan päässä, ja silloin kun mä olin täällä, niin tuli sitten tämä alkoholitarkastajan
virka avoimeksi ja se oli 9 hakijaa. Ja minä rukoilin ja mä sain varmaan rukoilla, että jos Jumala haluaa sen tehtävän minulle antaa, niin minä otan sen. Ja minut valittiin, siellä oli monia hakijoita, poliisia ja sitten opettajia ja muitakin alan ihmisiä. Mutta minut valittiin siihen valtuuston kokouksessa. Ja siinä minä olin lähes 30 vuotta. Siellä minä tapasin monia ihmisiä, keskustelin eri puolilta Suomea olevia ihmisiä. Kyllä oli pitkä tarina, kun mä kertoisin niistä kaikista. Sain keskustella niiden ihmisten kanssa. En minä tyrkyttänyt kellekään, mutta siellä esitettiin kysymyksiä ja minä vastasin niihin. Kerrankin oli kahvilla yhdessä yhtenä iltana ja joku mies tuli samaan pöytään siinä ja alkoi kertoa Israelin tapahtumista, että mitä se tapahtuu. Mä sanoin, niin, siellä tulee tapahtuu suuria asioita Raamatun ennustuksien mukaan. Oletko sinä uskossa, Jumala? Mä sanoin, kyllä. Kuule, sitten minä olen tavannut oikean miehen. Ja hän haluaisi keskustella. Ja hän oli matkalla tässä ohi Kankaanpää ja hän ajatteli, että voi kesäaika, ja hän nukkuu tuo autossa. Ja sitten kun hän tuli uni, niin hän tuli tänne juomaan kahvia, se sitten tänne ravintolaan. Siellä ei paljon enää ihmisiä ollut jäljellä. Se oli yhden kahden aikaa yöllä. No niin, sitten mentiin ulos ja autossa keskusteltiin. Ja hän sanoi, että hän on muusikko ja hän on esiintymismatkalla. Hän ei ole yhtään maistanut alkoholia, eikä voikaan kuin autolla ja esiintymiä. Ja niin, minä sain hänelle kertoa sitten, että miten tullaan uskoon perusteellisesti. Ja Jumala tietää, minkämoisen ratkaisu hän sitten niistä asioista teki, mutta hän kovasti kiitteli. Tämä oli Jumalan johdatus, että sä tulit tänne ja että minä tulin se kahville tänne. Jumala johdatti sinne tänne. No niin, tällaisia, niitä oli paljon monenmoisia tapauksia. No, sitten kun syksy tuli, niin minulle tuli Honkajoelta taas, en minä ollut hakenut mitään paikkaa, työpaikkaa, kun mä sanoin, että Jumala on saanut johtaa. Sä sanoit, johtaa minua, mitä mä teen. Ja Honkajoen koulujohtaja lähetti taas virallisen postikortin ja henkilökohtainen käyntiin. Ja hän sanoi, että meillä olisi nyt opettajan paikka teille. Mä sanoin, he olivat saaneet Kankaanpäästä todennäköisesti kuulla minusta, että mä olin siellä hyvin pärjännyt heidän mukaansa. Ja no niin, minä menin sinne. Se oli tämmöinen tapaus, että oli pätevä opettaja, 40-vuotias mies, henkilö. Hän ei saanut pidettyä kuria oppilaat, joksi pidettiin pulpetin kansia ja opettaja perässä. Ja sitten ne lopulta telkesi hänen komeroon ja lukitsivat ja se äijä saat olla siellä. Ja leikkivät opettajaa pöydän takana. Ei sitä tule mitään johtokunta, erotti hänet sitten heti syksyllä virasta. Ja nyt olisi sitten paikka täällä. Vaimo sanoi, että mitenkä sinä nyt täällä siellä pärjäät, kun ei pätevä opettajakaan pärjää. Mä sanoin, että no, jos Jumala näin on johtanut, kyllä minä pärjään. No niin, ja siellä oli sitten tyttöluokkia ja poikaluokkia. Ja sitten me tarvitsin vielä kahta luokkaa yhteiskoulusta. Vielä lisää tuntia. Tämä oli 40 viikkotuntia viikossa. Ja hyvin ne meni. Ei mulla ole mitään ongelmia poikien kanssa. Ja ne oli ihan kilttiä. Mä sanoin jokaisella luokalla, pidin puhuttelussa, että minun kanssa ei sitten pelleillä, että tulette varmasti näkemään. Minä olen pahempiakin junkkareita nähnyt. Nimittäin olin jonkin aikaa sitä ennen, kun mä olin käynyt alemman maatalouskoulun, niin olin maatalouskatsastajana Pohjolan Poikkurissa. Se oli semmoinen paikka,
missä oli noin 120 poikaa, ja siellä oli ammattikoulu, eri alueen ammattikoulu, siellä oli maatalouspuoli, siellä oli puutarhapuoli, kotieläinpuoli, sitten oli näitä metallipuolia, niitä oli useampia eri aloja. Ja minä olin sitten maatalouspuolella, sitten opetin työntekoa siellä pojille. Ja ne oli kaikkein villeimmät ja pahimmat eri puolilta Suomea. Hyvin minä pärjäsin poikien kanssa. Mutta johtajan kanssa minä en pärjännyt. Johtaja sanoi minulle heti, kun mä sinne menin, että ette sitten puhu mitään Jumalasta täällä. Johtaja oli pappi, otti pitkää piippua mä sanoin, minähän kuulussa tämän luterilaisen kirkkoon niin kuin teki. Kyllä, minä sen tiedän, kun minä olin täältä se kirkkoherra Sarparannan suositus siihen virkaan. Eli hän oli lukenut sen, että tiesi, että tämä oli uskovainen. Mutta teillä on eri henki. Ette puhu pojille mitään, että tuo vääriä oppia tänne. Mutta mistä minä vääriä oppia tuo, kun mä olen luterilainen niin kuin teki. Joo, kyllä minä sen tiedän. No niin, ja minä seuraavana päivänä taisin mennä sitten Muhoksen kirkkoherranvirastoon ja ilmoitin, että minä eroan kirkosta, että kun eri henki on, niin mitäs minä tässä joukossa olen. Ja minä ajattelin, että mihin minä sitten liityn. Kun veljeni kuului vapaakirkkoon, niin minä ajattelin, että no, jos minäkin menen vapaakirkkoon. Mutta minä en sitten kuitenkaan sinne mennyt. Jumala johdatti sitten minut helluntain seurakuntaa myöhemmin. No niin, tällaisia elämän tapahtumia on sitten minulla ollut paljon. Ja tämän jälkeen tosiaan niin sitten minä siellä Honkailla ollessaan, niin siellä tuli sivutoiminen terveystarkastaja virka ja minä hain siihen ja minun valittiin siihen. Ja minä lähdin opiskelemaan siihen pätevyyttä sitten. Silloin ei vielä terveystarkastaja virkaa, kun se terveydenhoitolaki tullut, niin ei ollut vielä koulutettu henkilöitä. Ja minut sitten siihen, kun valittiin, niin minä sitten hoidin sivuvirkana sitä ja opiskelin sitten Helsingissä, että sain pätevyyden sitten terveysteknikkoa vastaava pätevyyden ja suoritin sitten eläinlääkärissä, kun korkeakoululla oli sitten tämä tutkinto, että mä sain se suoritettua sitten semmoisella arvosanalla, että se edellytti siihen pätevyyteen sitten. Ja siinä minä olin sitten eläkkeelle pääsemiseen saakka. No niin, mutta sitä ennen sitten takaisin jälkeen, niin tosiaan siellä Honkajoella johtokunta oli sitten anonut läänistä, että he saisivat vielä pitää minut seuraavankin vuoden, mutta läänistä vastattiin, että virka täytyy panna auki, että täytyy saada pätevä opettaja, joka on muodollisesti pätevä. Ja tuli sitten muodollisesti pätevä ja minä en sitten siihen hommaan päässyt. Vaikka minä kovasti tykkäsin siitä työstä, mutta kyllä tämäkin työ sitten, jonka minä sitten sain ja jonka parissa minä sitten elämäntehtäväni suoritin, niin oli mielenkiintoinen työ. Täytyy sanoa, suorastaan mielenkiintoinen ja vaihteleva. No niin, tällaisia elämäntarinoita minulla on minkäs verran minulla on aikaa? Kyllä näitä riittää, mutta mä nyt vielä jonkun tuosta ajatuksen. Siis Jumala on luvannut antaa hyviä lahjoja lapsille epäuskossamme. Epäilemme, pitääkö tämä paikkansa. Pelkäämme, että Jumala antaa leivän sijasta kiven ja kalanvasemmasta käyneen. Tällaisia me olemme. Jeesuksen sanojen mukaan monet asiat, jopa mahdottomatkin asiat, tuntuvat
jotka tuntuvat mahdottomiltakin, ovat uskon kautta mahdollisia. Sillä kaikki on mahdollista sillä, joka uskoo. Ja Jeesus sanoi siellä Markus 16, että nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat, he panevat kätensä sairasten päälle ja ne paranevat. Ja näin tapahtui apostolisen aikana, mutta he lähtivät saarnaamaan kaikkialla, Herra vaikutti heidän kansansa ja vahvisti sanan sitä seuraavien merkkien kautta. Ja Luukas 21 sanotaan, taivas ja maa katoava, mutta minun sanani eivät katoa. Rukouksen kuulemiseen liittyy muuten ehtoja. Ja Jeesus sanoi sen Johannes 15 ja 7, että jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte ja te saatte sen. Ja Johannes sanoi tästä ensimmäinen Johannes 3 ja 22, ja mitä ikinä anomme, sen me häneltä saamme, koska pidämme hänen käskyänsä ja teemme sitä, mikä on hänelle otollista. Siis tässä on ehto. Ja se ehto on se, että sanotaan, että jos te pysytte minussa, siis Jeesuksessa, uskossa häneen, ja hänen sanansa pysyvät meissä, eli me elämässä myöskin noudatamme Jumalan sanaa ja toimimme sen mukaan, niin saamme sen, mitä me olemme anneet. Jo Vanhan testamentin puolella parantumiseenkin oli ehto, että kun Israelin kansa oli se Egyptissä, niin siellä Jumala ilmoitti, että kuten Egyptissä oli vitsauksia, että mitään niitä vitsauksia ei panna teille, jos te noudatatte minun sanaani ja minun käskyjäni. Se oli ehto. Ja kaikkialla Raamatussa on aina ehto siihen, että Jumala kuulee meidän rukouksiamme, että me myöskin olemme vilpittömästi uskossa ja uskomme hänen lupauksiinsa ja elämme niiden mukaan. Ja täällä sanotaan sitten vielä, että Jaakob kirjoittaa 1. luku 6 ja 7, mutta anokoa uskossa, ollenkaan epäilemättä, sillä joka epäilee, on meren aallon kaltainen, jota tuuli ajaa ja heittelee. Älköön sellainen ihminen luuko Jumalalta mitään saavansa. Kaksimielinen mies, epävakainen kaikilla teillä. Tämän me unohdamme monta kertaa tämän asian, että Jumala myöskin vaatii meitä jotakin. Vaikka Jumala antaa kaiken armosta, mutta se vaatii meitä luottamusta ja uskoa häneen ja hänen sanansa noudattamista. Niin, minä tarvitsen lopettaa. Tätä olisi paljon jatkettavaa vielä, mutta toivon, että nämä edellä esittämäni esimerkit vahvistaisivat uskoamme Jumalaan ihmeitä tekevää voimaa. Kaikesta näistä kokemuksista huolimatta uskon Jumalaan parantavaa voimaa on heikko. Monta kertaa monet epäilykset valtaavat mielen, vaikka on saanut kokea tällaisia suuria rukousvastauksia. Niin lyhyt meidän muistimme on. Vaikka on nähnyt näin valtavia lupauksien toteutumista elämässä, en keskaa näistä asioista, en ole mikään uskon sankari, toivoisin, että olisi, mutta en ole. Usein tunnen, kuinka heikko on uskoni. Ja Jumala voi olla joskus sanansa mukaan heikoissakin väkevä. Haluan sanoa sinulle,
jolla on erilaisia sairauksia, Jumala on voimallinen parantamaan sinut niistä. Luota häneen, hän parantaa sinut. Juuri nyt hän voi sen tehdä. Mutta hän voi myöskin käyttää parantamiseen myöskin lääkäreitä. Ja antaa heille taitoa ja viisautta hoitaa sinut terveeksi. Jumalalle on kaikki mahdollista ja hänellä on monia mahdollisuuksia ja teitä myöskin parantaa meidät ja tehdä terveeksi. Tästä asiasta olisi paljon edelleen kerrottavaa, mutta eiköhän nyt olisi aika jo lopettaa tämä puhe, että kyllästy palla. Ehkä joskus toisten olisi tilaisuus jatkaa. No niin, kiitoksia, että jaksoitte kuunnella. Jumala teitä kaikkia siunatkoon. Ja muistakaa se, että älkää epäilkö koskaan Jumalan sanan lupauksia. Meidän elämässä tulee joskus vaikeita asioita, että tuntuu joskus, että ihan mahdottomia, mutta Jumala on kaiken yläpuolella ja hän kuulee rukouksia, hän vastaa ja hän johtaa sillä tavalla, kuinka on paras. Ennen kaikkea tuli mieleen tässä vielä yksi asia, että on sairauksia, mitkä ei ole kuolemaksi, on sairauksia, mitkä ovat kuolemaksi, koska meidän jokaisen ihmisen täytyy kerran täältä kuolla. Jumala asetti ihmisen eliniäksi enintään 120 vuotta. Mutta salmikirjoittaja sanoi, että 7-80 vuotta on ihmisen elinikä. Se oli siihen aikaa ja se on tämänkin päivänä. Että nyt monet meistä ollaan jo sen rajapyykin ehkä ylittäneitä. Mutta mahdollisuudet on Jumalan sanan lupauksen mukaan jopa 120 vuotta. Mutta se riippuu Jumalasta, tarvitseeko hän meitä, kuinka pitkään hän tarvitsee meitä sitten täällä elämässä. No niin, Jumala teitä kaikkia siunatkoon.